kaikenlaista vaan. Se nyt tämäkin käy kunnolla tyhjy. Ei käy enää kolmella pytyy. Ei ollut täällä vika. Hän oli se... Täällä on sijaitse, mutta ei. Arvatkaa, missä se oli se vika. Joskus kannattais vaan katsoa suoraan ettei, eikä alkaa miettimään liian vaikeita vikoja. Tämä alkuperäinen rysseletku, niin se on... Jossakin täällä on jotakin hämminkiä. Niin sen takia oli ilmavuoto, he kävi kolmella. Onhan se 96 näköhän tehty helmikuussa, mutta eihän sitä voinut heti aavista. Tämä on ihan hyvän näköinen letku tästä. Tähän voi vaikka sitten hirttäytyä itse, jos ei muuta. Semmosta he välissä on näitten idän laatuautojen kanssa. Ei näissä kovin loppujen lopuksi ole isoja vikoja. Sehän tosihan niin... Nämäkin on pari kertaa tuli vaihdettu ja tiivistetty, mutta... Eipähän sitten. Sellaista he välissä on. Palataan asialle.